Ei voi sanokaa. Joo, bussi on. Mä en muista, mitä se maasin mun ensimmäinen. Ei vielä olla mukana, jos osaat. No, mä osaan sen kolme ensimmäistä sanaa. Mä teen ensin puheen tähän. Tähän on siis minun nuorena säveltämä sanoittama biisi. No niin, bussi, meidän oma bussi. Bussi jättää meidät aina ajoissa.